Tästä päivästä on tulossa vähintäänkin mielenkiintoinen. Ja jos joku nyt erehti luulemaan, että tää on tehty Six Lidlin kanssa yhteistyössä, niin se on niiden kaurahyvytöleitä. Hashtag parhaat kaurahyvytöleet. Niin ei! Ei pidä paikkansa. Vaan tänään Janita Autio, a.k.a. Muotikuru, stylaa minut Lidlin Heidi Klum -mallistolla. En tiedä, katsotaan mitä tästä tulee. Nyt mietin vähän aikaa opparia, ei syö näistä hashtag parhaista kaurahiutaleista tehnyt puuron. Ja sit laitan itteeni ja sit lähdetään ekaan lokaatioon, mitä me en vielä tiedä mikä se tulee olemaan. Okei, miksi tää lähtee aina tälleen irti? Mä kyllä rakastan kasvonaamioita. Ennen kuin mennään liikenteeseen, niin nyt paljon toivottu asunnon esittely. Eiköhän mennä, aloitetaan vaan tästä eteisestä. Elikkä tässä on eteinen, niin täällä mahtuu Jussi just seisomaan säilyttämään yhtä roskapussia, paria kenkiä ja muutamaa takkia. Ja tästä päästään sitten tähän meidän olohuone, ruokailuhuone, keittiö. Tässä olisi ruokapöytä, ellei olisi antanut sitä pois. Ja vaikka tää ehkä tällainen minimalistinen kämppä onkin, niin totta kai täältä löytyy vähän tällaista koriste-esinettä. Ja tässä on sitten tää meidän työpiste, tarkoin organisoitu, esteettinen ja ergonominen. Ja tässä on sitten tää olohuone, mikä kuuluu tähän samaan huoneeseen. Tuossa ois nojatuoli, ellei olisi antanut sitä pois. Ja tästä päästään tänne hobiittiluolaan. Elikkä siis vessa ja suihku. Kuten ystäväni sanoi, että jos olisi pikkusenkin harteikkaampi, niin tänne ei itse asiassa mahtuisi. Mut kyllä on taas onni, että ei ole tullut niin paljon käytyä salilla. On tää kyllä hyvä. Ja niin kuin joku nyt ehkä saattoi huomatakin, niin kyllä tätä on remontoitu. Täällä on nyt tehty pientä pintaremonttia ihan omakätisesti. Näissä saniteettitiloissa sieltä löytyy. Ja sitten tuonne on kans vähän laitettu tollaista pientä omaa. Ja luonnollisestikin kahvikuppi löytyy aina täältä yleensä tyhjänä. Ja siinä oli meikäläisen kämppä. Vähän tällaista minimalismia harrastan. Mut nyt lähdetään. Ja niitä käski jo laittaa jotain tiettyjä vaatteita päälle. Katsotaan, löydetäänkö täältä itse Emma Maestro. No mutta, onko se itse Maestro? Janitalla on täällä jossain permanentti. Löytyyks? Missä se? Siis myös tuntuu itse asiassa... Ihan vähän löytyy ehkä. Joo, tuossa vähän permanenttia. Ja sit oot täällä näkyy. Ootahan. Ei näkynytkään. Me haluttiin sellaisia niinku kuvausseiniä, että jos olisi yksi vaikka avokadoseinä, sitten olisi yksi patonkiseinä. Joo. Tai mitä jos vaikka niinku joku näkkileipseinä? Joo. Mut maitoseinä kyllä toimii. Lähdetään katsoa maitoseiniä. Äiti, mä haluun tänne. Me ei nyt oteta. Äiti! Tänä on maanantai, parkkipäivä meni jo. Otetaanko nyt niitä kuvia? Otetaanko tässä? Mikä oli? Otetaanko tässä niitä kuvia? Otetaan näitä sinne. Wreck it! Janita Autio innoissaan. Siis mä oon niinku ihan älkällä lyöty. Siis tässä on glitteri tai tällaista niinku kimalle asiaa. Näin tiennyt. Harakka. Siis... Se kimalta. Se matchaa niinku täydellisesti. Joo. Tähän. Siis tää on täydellinen matchi. Sitten mä näytän sulle. Noniin. Sitten mulla on tällaiset valokengät. Kaikki on mietitty. Ota. Oh my lord. Oh my lord. Kuuluispa nää tähän takkiin. Joo. Ja nyt minä stailaan Janitan. Janita, laita takki päälle. Okei, sit saat tulla tänne. Sittenhän semmonen juttu, että laitat tuon sinne taskuun. Siis mehän tehtiin tää just. Ei, shh. Hei, voitko kertoa näistä sun ostoksista jotain? Joo, eli siis meillä täällä löytyy appelsiinia, koska pitää saada C-vitamiinia. Sitten meillä löytyy veriappelsiinia, koska pitää saada lisää C-vitamiinia. Ja sit meillä löytyy vähän tällaista muuta, koska pitää saada C-vitamiinia. Okei, nyt meillä on rekvisiittaa täällä mukana. Ja nyt me mennään tuonne meidän tyhjälle kämpälle ja katsotaan, mitä saadaan aikaa. Mutta onneksi ei ainakaan voi tuhota mitään, kun se räjäytetään yli huomenna. Janita tykkää sisustuksesta, etkä tykkääkin? Siis toi työpiste on tämän hetkinen lemppari. Aika paljon farkkua. Wow. No siis tämähän on niinku farkkumallisto. Ja sit täällä on ihan niitä tällaisia yksityiskohtia, mistä me Karon kanssa tykätään. Noni. Vähän höyrtyneet. Hei, Karolina. Okei. Se on hyvin. Okei, joo. Okei. Okay. Tähän tulee vähän semmonen 50 Shades of Grey musiikki taustalle, että anna mennä vaan. Mä oon nyt tulossa. No, puhutaan siitä. Come here, I wanna whisper to you.
your engines! Mikä on meidän toimintasuunnitelma? Nyt luodaan meidän toimintasuunnitelma. Mä laitan Karoliinan kävelemään eri paikkoihin ja vedetään ympäri kallio tällaisia omiin muotinäytöksiin. Katsotaan kuinka paljon saadaan jengiä mukaan ja... It's gonna be very awesome! Siis kato ne, se mätsää myös sun sukkien kanssa. Totta! Siis tän voi laittaa vaan niinku... Tää mätsää näitten kaikkien kanssa, kuin siistiä. Strong. Oi, kuka tuossa vaihtaa itse? No mä mietin sitä, että... Ei sulla mitään lakanaa. On se niin hirveä. Tuosta. Tästä tulee ehkä mielenkiintoisin sellainen ennen ja jälkeen kuva ja video. Nimittäin tota, että miten tästä saadaan sellainen kiva. Tässä on nyt ainakin tää lähtötilanne. Looking good, looking good. Sitten hiukset levitäs silleen. On tämä nyt. Tää ei näin tuollaista noin, just tolleen noin. Joo. Voisitko kysyä muuta? Oh my god! Kukahan tuossa on ollut? Tuntin mä vähän allerginen appelsiini. No niin, Tuominen. Mä oon valmis. Valloittaa se maailma. Täällä on vähän kylmä. Mennään. Olisiko täällä? Todellakin, sinne mennään. Nonni, istuhan alas. Nautiskelemaan. Tuntuuks hyvälle? Saanko luvan tonkia vaatekaappia? Anna mennä, lupa myönnetty. Ja sen koommin vaatekaappia, niin ei enää näe. Sen hupparin päälle, niin se näy. Noniin, nyt ollaan päästy seuraavaan. Vähän nyt... Kovis meininki. Geng. Oikeesti siis minä haluaisin vaan valaista kaikkien ihmisten elämää näillä kengillä. Simply as best. Muotikuru Janita Autio haastattelussa. Kuinka onnistuit Janita tänään stylauksessa? No siis todella hyvin me teimme yhteistyötä, että joo. Kyllä, olen ihan täsmälleen samaa mieltä. Tää oli kyllä, niinku täytyy sanoa, että tää siis oli minun lemppari. Sopii ihan sikahyvin. Meillä oli kivaa. Meillä oli hyvä. Pääasia. Jep. Kyllä, täällä on loppuspekuloinnit käynnissä. Elikkä. Ihan totta. Mm-hmm. Janita Autio, uusi vlogaaja. Janita on tulos. Mä oon tulos. Me laitan sitten 3 vuoden päästä, kun Janitalla on oman kanavan, niin me laitan sen sitten tuohon alas linkkaan. Kolme vuoden päästä. Voin kertoa, se on 3 päivää. Janita lähti just äsken ja me jään nyt tänne syömään appelsiinia, koska sitä nyt on. Ja tota, pitää kyllä sanoa, että oli ihan super hauskaa. Ja muutenkin oli kyllä tosi positiivinen yllätys tuo mallisto. Tai siellä oli monia sellaisia vaatteita, mitä näkisi itsensä päällä. Se on ehkä itsellekin vielä vähän sellainen niin kuin outo ajatus, että ihan normaalista ruokakaupasta voi ostaa vaatteita ja että ne on vielä niin kuin hyvän tuntuisia vaatteita. Ja siis se sadetakki, se oli niin kuin... Ja mitä noista koista voisi sanoa, niin itse ainakin otin housuissa 1 koon tavallista isompaa. Paidoissa oli sama, mikä normaalistikin. Nyt me viimeistelen tän appelsiinin ja sit me lähden vähän jumpalle. Etevät on vähän verhot. Noin, mistä voi vaihtaa vaatteita? No ihan menois. Niin hyvä fiilis koko päivässä, että kyllä kelpaa. No moi, se olit soittanut. Just lähdössä ja treenaamassa kotiin. Joo, on kyllä ehdottomasti samaa mieltä. Täällä ollaan takas appelsiin hommissa, tällä kertaa veri appelsiini. Lähtikin vähän väsyneesti liikenteeseen meikäläisen reeni. Ei jotenkin niinku, mut sit kun pääs käyntiin, niin sit kyllä se siitä. No hello, oot kotona. Tota, kysymys, tykkäättekö työ appelsiinista tai veri appelsiineista? Okei, nähdään kohta. Jes moi! Me hankin vähän appelsiinille lisää syöjiä. Ajattelin, että ei olisi liian terveellinen, laitoin siihen vielä vähän namuikin mukaan.
olo-ohjolla huumetiilerillä. Täällä me vaan diilaille menee näitä appelsiineja. Hei, ihanaa, että sä oot laittanut niinku matchaavat värit vielä tähän. Hän lupasi, että saa tulla huomenna aamupalalle. Niin, se on happy for peace. Voidaan tehdä näistä sitten. Joo! Ihana naapuri tarjoaa huomenna aamukahvit. Mulla ei nimittäin siis ole enää kahvinkeitintä kämpillä, eli siis me oon elänyt vaan pikakahvijauhella, koska se on jo uudessa paikassa. Mutta huomenna. Huomenna saan aamukahvin ja hyvässä seurassa, joten wing! They say I'm nasty.